You are about to experience the cage. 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 No niin, siinä näkyy pikkasesta kokemuseroa ammattilaisena 13-12 rekordi Valivaakinilla ja Lintulalla 2-0, mutta se ei tietysti ihan koko totuutta kerro. Lintulalla on pitkä amatööritausta ja on sen lisäksi myös tainyrkkeilyotteluita taustalle, että kyllä tässä on niinku kokemus muutakin kuin pelkästään tämä näkyvä osuus. Sinisessä kulmauksessa ukrainalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 76,7 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriassa kuuluu 13 voitettua ja 12 hävittyä ottelua. Ladies and gentlemen, fighting out the blue corner from Ukraine, Alexei Valivahin! Punaisessa kulmauksessa keravalaisottelija, joka edustaa Sisugymiä. Hän saapuu tänään uransa ammattilaisuransa kolmanteen otteluun. Hän painoi edellisessä punnitustilaisuudessa 77,2 kiloa ja on siis voittanut molemmat kaksi käymäänsä ammattilaisottelua. Hyvä yleisö, Henri Lintula! Henri Lintula huudattaa Kultsan yleisöä tällä hetkellä oikein kunnolla. Tästä lähdetään miehen uran kolmanteen ammattilaisotteluun. Asse Hokkanen häkkituomarina vastassa Aleksei Valivaakin, jolla ammattilaisottelun kokemus 25 kamppailua. Ja kyllähän on Lintulan pituudet 190 senttiä ja kuten kuultiin noista vaakatuloksista, niin aika kireet on ollut varmaan vedot, että toi vuorokauden aikana tapahtunut tankkaus, niin se on tärkeässä roolissa, jos tästä pitkä matsi tulee. Aikaisemmat ottelut Lintula on hoitanut käytännössä ensimmäisen erän aikana. Katsotaan, miten tänään lähdetään liikkeelle. Valivaakin kokeilee alapotkua, vaihtaa puolta ja sen jälkeen potkulyönti ja pyrkii painamaan heti tuohon iholle Lintula tarkkana ja pystyy painamaan Valivaakin häkkiä vasten. Valivaakinilla oli aika jäinen olemus tuossa ennen ottelua, että ihan kuin olisi pankissa odottanut omaa vuoroa, että ei ollut niin oikein moksiskaan, mutta ei kyllä näyttäisi ottelemisessa yhteen, aika väkevästi lähti heti prässään Lintulan kimppuun. Joo. Lintulalla on komeat raamit, toki niin on Valivaakinilla, mutta Lintula vielä pitkänä ottelijana, niin on komeat raamit tosiaan tähän 77 kilon sarjaan. Mielenkiintoista nähdä, miten hän pystyy koko etuunsa ehkä, jos sitä on olemassa, niin hyödyntämään. Tarkka aloitus oli molemmilta, että toi Lintula oli mun mielestä jotenkin hyvinkin niinku mukana tuossa ottelussa. Hän on vähän semmoinen unisen oloinen välillä, kun hänet tapaa tuossa, mutta sitä ei näkynyt kyllä tässä ottelun alussa, että hyvin hereillä. Ja sieltä aika näppärästi Valivaakin pystyy pyöräyttämään itsensä tuohon saidiin. Ja nyt lähdetään katsomaan, miten Lintula lähtee tätä tilannetta puolustamaan. Ehkä Lintula olisi toivonut, että vähän pidempään olisi oltu pystyssä, mutta kyllä se homma tältäkin sektorilta sitten tietysti taipuu. Ja toistaiseksi puolustus toimii ihan hyvin. Joo. Ei Lintulalla tässä on ainakin ihan kohtalainen jiu-jitsu, että mitä miestä tiedän. Et katsotaan nyt, miten toi peruspaini sujuu, mutta ihan hyvin näppärästi toi gaari tuossa ainakin. Haku Lintulalta. Joo, aika hyväkin sellainen. Pikkasen siellä on käsi välissä kyllä vielä, mutta pitkät jalat kietoutuu. Ai, on siellä vielä palikoita rakentamatta. Mutta hyvä haku oli, aika yllättävä. On, ehdottomasti joo, ehdottomasti. Eikä sitä ole menetetty vielä ollenkaan. Et kyllähän siinä on niinku paketti on käynnissä ja hyvin Lintula lähtee sitten jatkaa vielä kyynältä. Nyt lähtee kiristymään. Nyt mielenkiintoinen nähdä, mitä tekee Valivaakin, että pääseeköhän vielä. Se nimittäin rupeaa olemaan kohta kireellä. Aika tiukalta näyttää jo. Siihen saattaa mies nukahtaa kohta, jos ei taputusta ollut. Sieltä taisi tulla. Sieltä tulee. Komea veto. Lintula aika yllättävästikin kaivoton triangelin kyllä sieltä. En olisi ihan näin nopeeta lopetusta, en olisi kyllä uskonut tähän matsiin. Mut Lintulahan lupasi, että tässä sä näet, että se ei paljon huutele, vaan se tekee mitä sanoo. Joo, ekan erän miehiä niin kuin sanoit jo. Joo. Mutta oli makea nähdä pitkä huiske, 190 senttinen ja niin kuin sanoit, että ehkä näytti pikkusen flekulta ja 1-2, sulla on ne pitkät jalat, siellä lähdetään hakemaan triangelia. Ja hienosti maltto rakentaa, vaikka ei ollut heti kireellä, niin pikkusen siirsi ja kulmasi ja teki tilaa ja sit se olikin aika kireellä. Joo. Olisiko Tuukka Revolta oppinut samanlaiset pitkät jalat ja meinasin jo vähän kritisoida siinä, kun ite vannon peruspainin nimeä, kun
tota, Lintula vetikin sinne guardia, alkoi pelailemaan, mutta ihan näyttävä lopputulos. Tuohan voi matchmakeri seuraavalla kerran Lintulalle järkkää illan eka ja illan vikan, kun se on noin vähän aikaa aina tuolla, joo, että pari matsia per ilta. Ja välissä vetää urhollinen pikku seminaari Triangelista. Kyllä. Tällä toinen ottelu päättyy ensimmäisessä erässä ajassa 2:13. Ladies and gentlemen, winner by Triangle Choke, Henri Lintula! Triangelilla Henri Lintula nappaa tästä uransa kolmannen voiton. Ja kaiken lisäksi tämäkin voitto tulee ensimmäisessä erässä. Tyylikkäällä Triangelilla. Onnea Sisu Kymi ja onnea Kerava ja ennen kaikkea onnea Henri Lintula. Henri, onneksi olkoon, se oli nopea voitto. Joo, kiitos. Onneksi näin. Alkanut silleen, kun me suunniteltiin. Miten te suunnittelitte? Otetaan rauhas pystys ja puolustaa kaveri kaadut ja sitten erä loppuun kohde. Tai ehkä tokas eräs, niin koitetaan sitten itse päästä päälle. Mut ei se nyt vittu mennyt yhtään niin. Ei suunnitelmat ei aina toimi, mutta oliko tiedossa, että vastustaja on sen tyyppinen, että tulee alussa aina tosi kova? Se oli kyllä työjärjestö, että en oikein ikinä ole mennyt ekasta erästä eteenpäin. Mut no, onneksi näin. Missä kohtaa huomasit, että toi triangeli oli niin kireellä, että kaveri ei pääse pois? Kyllä se saman tien niin kuin loksahti aika hyvin. Et mikä yllätti vähän, niin kaveri oli yllättävän vahva tossa klintsissä. Ja no näittehän tämän, mitä se meni. Näytti siltä, että oli vahva ja aktiivinen kaveri, mutta hienosti pääsit kiipeämään jaloilla sieltä ilman, että kaveri ehti mukaan. Hieno voitto, onneksi olko. Yes, kiitos. Henri Lintula. Henri Lintula, ja kuten miehen haastattelusta kuultiin, niin Janne, aina noin gameplanit ei mene niin kuin on suunniteltu. Et vähän siihen malliin, että eka pystyssä ollaan, mutta sitten se kävikin näin. Joo, kyllähän siellä täytyy tehdä semmoisia pääpiirteettäisiä linjoja enemmän kuin ihan yksityiskohtaisia suunnitelmia. Että, ja olla siitä huolimatta valmiina kaikki. Mutta hei, tää oli tärkeä voitto Lintulalle. Tää oli hänen uralleen varmasti niin erittäin niin kuin merkityksellinen. Kovasta ottelijasta hieno voitto. Jos saisit matchmakeaaja, niin mihin suuntaan Lintulaa seuraavaksi? No kyllä tässä olisi vielä muutama matsi hyvin tehtävänä täällä Keitsissä ja siitä viihdykettä kotimaiselle yleisölle. You are about to experience the cage.